pöntöstä syö. Elänyt. Aha. Nyt se lähtee pois. Mutta jos sinä hyppäät mahdottomasti ja liikut, niin pelkään se. Ai että on komea antaa vai. Kerrankin pääsee näillä eri. Ihana. Kyllä niin herkullista, niin eihän se nyt pois lähde tuosta. Oi vitsi. Ai tyttöfasaani. Niin no, ne on vähän tämmösiä vaatimattomampia. On meillä kuule aitiopaikka tässä. Vai mitä? Oi sinua. Olet kyllä niin nätti, että voi että miten hieno. Onneksi kissa on täällä sisällä. En tiedä. Kyllä kun luonto on näin lähellä, niin se on kyllä enemmän kuin 100 jänistä. Nyt se karkaa. Se nokkii tuolta toista. Mitä sä laitat sinne? Hei. Nyt se näki jonkun. Mistä sä nyt hoksasit justiin sanoa, että se on täällä? Tuli tuolta alarasta, juoksin suoraan. Alartilta. Rosvassa oli tuolla ollakatin päässä Onko se tämän poikakaveri? Se aamulla sattui tuossa. No kurkkaa nyt sieltä voi hyvänen aika, miten nätti se on. Nyt se sai tarpeekseen.